Tämä on tosiaan joku Lean-valtio, mä en tiedä. Tällä kertaa mä katsoin hyvin äärimmäisen vähän tämän tyypin videoita. Mä ajattelin, että tämä vaikuttaa siltä, että sukelletaan vaan suoraan. Jotenkin mulla on vaan tosi vahva luulo, että kyseessä on jonkunnäköinen uncap-tyyppi. Mut me varmaan saadaan selville. Mä en itse asiassa... Aha, kato, siinä on nettisivut. Meistä oli sanomassa, mä en oikeastaan tiedä Juha Salosta mitään, mutta... Terve, olen Juha Salo. Jos politiikkani on yhtään kiinnostavaa, muista tykätä, jakaa ja tilata. Tärkeintä on, että hyvä idea menee eteenpäin. Tärkeintä on, että hyvä idea menee eteenpäin. Että on Juhojen taisto. Mut joo, oli tarkoitus kyllä olla. Täällä on varmaan tää preija, mutta koko ajan kun mä luen näitä juttuja. The smallest minority on earth is the individual. Those who deny individual rights cannot claim to be defenders of minorities. No nyt vaan kuuden näitä sillä välissä chatteihin. Lähdin piraattipuolueesta 2019 vaalien jälkeen ja uusi puolueen haussa. Syy. Pienpuolueet eivät vede ja piraatit ovat siirtyneet liian vasemmalle kunnioittaakseen yksilövapautta enää. Känseletään Juho Streamin lopussa selviä kumpi. Kyllä se selviä tänään. Tavoitteeni politiikassa on keventää sääntelyä ja verotusta pitää kuitenkin huolta hyvinvoinnin keskeisistä palveluista. Käytännössä leikkaisia asioista, joita ihmiset eivät välttämättä tarvitse elämässä, jonka he voivat tehdä myös vapaaehtoisesti omin rahoin tai olla tekemättä ja säästää sekä rahaa että luontoa. Tällaisia ovat muun muassa puoluetuki, kehitysapu, tuulivoimatuki, mediamaksu, jne. Tuulivoimatuki on nyt aika spesifi asia kyllä täällä. Ankap ja saskahybridi, oh god. Pitäisikö sun mielestä rokotteita tutkia enemmän? Mä en ole yleensä mitenkään tutkimuksesta vastaan, eli kannattaa kyllä tutkia asiaa. Nythän rokotteiden tutkimukseksi, mutta rokoteasiat on nyt aika kyllä pöydällä, voisi näin sanoa. Mä en ole ikinä saanut kiinni piraattipuolesta muuten kuin, että tekijänoikeuslait paha. Se on vähän vaihtelevaa, että mitä piraattipuolueessa tapahtuu tai on tapahtunut. Piraattipuoluekin on muuttunut tässä vuosien aikana tämän tyypin mukaan liian vasemmalla. Mutta tänään ei puhuta piraattipuolueesta, koska tyyppi on tosiaan lähtenyt piraattipuolueesta, koska ei tarpeeksi ainakaan. En kertoisiko striimissä piraattiliekkeestä, jos yleisö pyytää. Ja se oli ajatuksena tuossa myöhemmin joka tapauksessa. Täällä näkyy aika paljon tekstiä. Mä veikkaan, että mä en lue tätä kaikkea. Kiitokset ajasta. Kiitos Juho Salo. Nyt oli aika too long, didn't read kohta. Olen diplomi-insinööri. Kappas kummaa. Tampereelta syntynyt 1986. Elän ihan tavallista sinkkumiehen elämää. Noni, hei. Ihan tavallista sinkkumiehen elämää. Vink vink. Tavoittelen taloudellista riippumattomuutta ja nautin elämästä ja puhun paljon politiikasta, taloudesta ja tekniikasta. Mutta miksi? Mä veikkaan, että me tullaan kysymään tää kysymys tänä striimin lopussa, tai ylipäätä striimin aikana monta kertaa. Et koskaan mitään hauskaa. No en. No niin, hyvä. Sellainen tyyppi. Se ei koskaan tee mitään hauskaa. Paitsi tämmöisiä videoita. Joten katsotaan, mistä on kyse Lean-valtiossa. Sanotakaa, että tämä tyyppi ilmoitti muistaakseni piraatteista lähtiessään, että harkinnassa joko lipit tai persot. Laitettavasti ehtin kokeilla lipit tässä. Siinä on kyllä jännä semmoinen homma, että ankapit yleensä paljastuu joko fasisteiksi tai sitten oikeista populisteiksi. Se on jännä juttu, siinä on jotain jännää. Hyvin jännää. Tämä on siis nähty monen kanavan kanssa. Siis koska mä oon seurannut ankappeja, koska ne on hauskoja, niin YouTubessa, niin niiden kanava on jossain vaiheessa mustaa ja keltaista, ja sitten yhtäkkiä sinne tulee kirveitä ja muita, ja sitten yhtäkkiä on fasisteja. Tämä on mielenkiintoinen transitio todella monella ankapilla. Mä en tiedä, mistä se voisi johtua. Tämä on kiintoisaa, hyvin mielenkiintoista.
puolueet nelikentällä. Oikeisto, vasemmisto, konservatiivisuus, liberalismi, PS täällä ylhäällä, kokoomus. Ja sitten meillä on näitä meidän vasemmistopuolueet, meillä on esimerkiksi VAS, ja sitten meillä on täällä VIHR, keskusta. Konservatiiviset ei välttämättä kannata esimerkiksi kiintiöitä lainkaan, ja saattaa kannattaa täyttä sananvapautta. Aha. Konservatiivit käyttää, kannattaa sananvapautta. No niin. Tämä selittää melko perusteellisesti muun muassa sen tuulivoimatukien mainitsemisen. Ja nyt on aika kuudena sillä olisi vihreät vasemmassa alanurkassa. Ja sitten taas tää vastustetaan sananvapautta ja halutaan kiintiötä. Mitä tapahtuu, jos me tehdäänkin... Nämä poliittiset kentät jakautuu tällä, että joko sä kannatat kiintiötä tai et kannata kiintiötä. Mä en kertoa tänne, että Juho laittoi vanhan AK-jakson tiedosta mulle. Ei sillä, että halusin häiritä skriimiä, mutta se oikea tiedosta. Mun mielestä mä laitoin kyllä, miten voi olla mahdollista. Minä en ymmärrä. Mä teen ehkä sen striimin jälkeen. Sen kyllä pitäisi olla oikein jakso, minkä laitetaan, mutta ei voi mitään. Joku pieni muutos. Tää ei ole konservatiivisuutta. Sääntelyn maksimi on tuolla. Sanotaan, että se on autoritarismi. Ja nyt meillä on täällä sitten sääntelyn minimi. Mitäs me sitten mä... Okei. Selvä. Määritellään nämä oikeistoa vasemmista, koska täällä ainakin kitistää veroista. Sanotaan, että oikeisto on se, että on 0% veroja, ja vasemmisto on sitten se, että on 100% veroja. Mutta se ei ole todellisuus. Ne ei enää oikeisto vasemmisto. Näissä on myös arvolatauksia. Ja me tarvitaan joku paremmat nimet. Näin. Sosialismi, markkinatalous. Täällä kannatettiin kiintiöitä sananvapauden heikentämistä, joten nämä ei oikeasti ole täällä. Sä et pysty olemaan nurkas, missä sä et sääntele, mutta sä toisaalta verottaisit ihan täysillä, koska ne ihmiset, joita sä yrität verottaa täysillä, ne joko kitisee sit aiheesta ja lähtee pois sun maasta. Sananvapauden heikentämistä tai muuta, eli me tiedetään, että tästä tulee punasiirtymä aina ylöspäin kohti tyrä. Ainakaan sitten varmaan sitä joku stand-up-catchia oikeesti. No vaikeas kommentoida, katsotaan jos otetaan tästä. Missäkään ne oikeesti sitten olisi? Vasemmisto on varmaan aika ylhäällä ja SDP-kärmän keskustassa. Nehän tuntuu, että ne säätelee paljon sun elämää. No mihin sitten PS tulee, koska siellä kannatettiin taas sananvapautta. Nehän tulee sitten alaspäin tuolta. Keskusta pysyy suurin piirtein paikallaan. Oikeasti toimisi hyvänä stand-upia, mitä voisi vetää tyyliin jossain baarissa. Koska keskusta on oikeasti arpakuutio. Keskustasta sä et tiedä, mihin se menee. No okei, mikä sun kokoomuksen tarina sitten? Onko se oikeasti näin oikealla lähellä 0% ero? Ei, mutta se on jakaa se vaan kavereille. Siis kun tää nelikenttä, niin mä nyt oikeasti... tää en varmaan käytä mitään poliittista kompassia tai muuta, että on tää oma nelikenttä, niin tietenkään nyt silleen arvioi näitä kauheasti, mutta 100% vero nyt on vähän omituinen, niin kuin, että mitä vasemmalla mennään, niin sen 100% vero, että ihan vähän lähtien siitä, että jos puhutaan nyt vaikka sosialismista, niin kyse ei ole mistään 100% verosta, vaan kyse on erilaisesta talousjärjestelmästä. Kapitalistisessa järjestelmässä puhutaan vaikka sosiaalidemokraattisesta mallista, niin ei siinä missään vaiheessa pyritä 100% veroon. Ja ylipäätänsä puhutaan enemmänkin progressiivisesta verosta, eikä 100% verosta. Tämä voisi olla ehkä vähän parempi, jos täällä olisi vaikka tyyli progressiivinen verotus, ja täällä olisi tasavero tai jotain tällaista. Mutta siinäkin mielestä olisi tosi omituinen nelikenttä, mutta toki nyt nelikenttiä saa tehdä mitä haluaa, että ei ole olemassa vain yhtä nelikenttää, mitä ikinä se nelikenttä sitten pyrkii selittämään, mutta sekin, että sääntely, ei sääntely. S2J Holmanin, niin tervetuloa kokemaan hyviä energialeveleitä. Tänään koetaan tosi hyviä energiatasoja, kuten huomaatte, että tällä tyypillä on tosi korkeat energiatasot. Ja sitten tämä sääntelypuute, niin tämä ei pidä paikkaansa, koska kapitalismi vaatii väkisin sääntelyä. Kapitalismi ei voi toimia ilman sääntelyä, koska esimerkiksi kapitalismissa on aika vahva taipumus monopoleihin ja kartelleihin. Tai ei voi sanoa vaan taipumus, vaan että niin tapahtuu, ellei ole sääntelyä. Niin missään todella kapitalistisessakaan paratiisissa, mitä täältä maapallosta löytyy, niin ei ole 0% sääntelyä, ei lähellekään. Itse asiassa aika paljonkin sääntelyä. Yhdysvalloissa on tosi paljon sääntelyä kaiken asioiden suhteen. Mutta toki sitten siinä on aina eri asiat, mikä on laissa, lain kirjassa määritelty ja sitten, että millä tavalla sitä valvotaan. Mutta kyllä Yhdysvalloissakin aika paljon valvotaan yrityksiä. Ihan pakko, koska muuten kaikki hajoaa siellä.
tai muille esimerkiksi yritystukilta tai. Eli ei se nyt oikeasti ole mikään tuolla niin oikeistopuolue. Kokoomus on aina ollut linkoamassa rahaa ympäri maailmaa, joten kokoomus on kyllä aika semmoinen niin kuin, kokoomus on ehkä jossain tässä. Missä mielessä sitten on esimerkiksi liberaali? Mä olis vähän vaikea kommentoida näitä kohtia, kun mä tiedän mitä tää tyyppi selittää. Mut katsotaan. Liberaalipuolue tai piraattipuolue. Piraattipuolue ehkä vaikka suurin piirtein tässä. Missä sitten olisi liberaalipuolue? Skadet on samaa mieltä tästä. Ei kiinnosta yhtään, mitä sä teet sun elämälläs, ja toisaalta se, että markkinatalous olisi tosi hieno juttu. Mutta tässä alkaa muodostua jonkinlainen kuvio. Ihan kuin tänne ei pääsisi kukaan, eikä tänne ei pääsisi nyt kukaan. Okay. Tästä tulee yksi akselinen rakenne. Täysvaltio, tai valtiota lainkaan. Meillä on vasemmiston kaari, ja menee tänne. Ja meillä on oikeiston kaari, käy kääntymässä täällä. Mahdollisuuksien alue. Ja täällä alhaalla meillä on se, missä meillä on 0% sääntely ja 0% verotus. Sehän on ihan täys anarkia. Vastakohta Neuvostoliitolle, mikä sitten taas on täällä ylhäällä. Mä tykkään sanoa statismi. Ja siinä voi laittaa valtion kaikki. Sinä et ole mitään. Aina kun lähestyt 100% veroaste. Tää nyt kuulostaa vähän ankapilta, että varsinkin nää termit statismi on just semmosia, mitä kuulee ankapilta tosi paljon. Tässä on nyt toki on siis se, että anarkia tai siis se, että ei ole valtiota eikä sääntelyä tai muuta, niin semmoinen on toki mahdollista, mutta siis se tarkoittaa käytännössä jonkunnäköistä sotalorditaloutta, koska jos ei sulla sääntelyä, niin mikään ei estä sitä, että joku alkaa säätelemään. Eli toisin sanoen joku, vaikka sanotaan McDonald's, niin ottaa jonkun alueen ja sitten siellä alueella on kaikki niiden resurssit hallinnassa ja sitten ne orjuuttaa, tai ei orjuuta ihmisiä, vaan sanoo, että jos te haluatte syödä tai kuolla, niitä voitte syödä ja tehdä töitä meille tai sitten vaan kuolla nälkää. Ja näin. Tai sitten ne voi orjuuttaakin, koska eihän mikään estä niitä orjuuttamasta. Ei mikään estä niitä. Paitsi suurempi tyyli, jos Hesburger on suurempi kuin McDonald's, niin sitten Hesburger voi olla silleen, että maamutaan ydinpommeita ei, jos te ette aina niitä orjii meille. Niin toki joo, siis tällä tavalla voi olla vastavoima siinä, mutta tämä on se syy, miksi ei ole, voi olla tilannetta, missä ei ole valtiovaltaa siinä mielessä, koska sitten se valtiovalta tulee perustumaan jonkunnäköiseen tämmöiseen sotajoukkoon, joukkoon ihmisiä. Ja näin on historiallisestikin ollut. Et silloin kun joku valtio on vaikka sortunut vallankumouksen tai muun suhteen, tai sitten jos puhutaan jostain vaikka feudaalista Japanista, missä ei ollut keisarikuntaa hetkeen ja hyvin pitkään hetkeen, niin kaikissa näissä tapahtuu sitten se, että siellä muodostuu tämmöisiä tiettyjä joukkoja, jotka sotii keskenään. Ja sitten ei ole semmoista päällimmäistä valtiovaltaa, mutta sitten tietyt klaanit ottaa haltuun alueita pikkuhiljaa. Ja niin. Käytäisi tarkoittaa sitä, että ne olisi omavaraisia. Omavaraisuudessa joo, siis tosiaan voi olla omavarainen, mutta siihen aina muodostuu jonkunnäköinen väkivaltakoneisto, joka ylläpitää sitä. Jos, ei ole, jos on joku kylä, missä on sitten, täysin omavarainen ja siellä ei ole minkäännäköistä, kukaan ei hallitse tai muuta, niin ei mikään estä sit sitä, että sinne tulisi joku vähän isompi joukko ja sitten olisi vaan sillä, että hei, tämä on nyt meidän kylä. Miten ne estää sen? Kysy tosi kohteliaasti, että voitteko te mennä pois? Että ihmiset vastustavat sitä. Elämässä ei ole mitään järkeä, kun valtio päättää sinun elämästäsi täysin kaiken. Eikä se koskaan toimikaan, se ei ole ikinä historiasta toiminut. Ja mä samaa mieltä, että se ei toimi, jos valtio päättää kaiken sun puolesta. Tämä on täysin mielikuvitusalue, ja täältä tulee aina yksinkertaisesti siirtymä kohti suurempaa tyranniaa. Miksi täällä ei onnistu, että olisi 100% sääntely, mutta yhtään veroja? Kaiken sääntelyn nostaminen lisää myös itsessään kuluja. Missä siis olisi sitten työntekijällä mukavin olla? Itse asiassa toinen, mikä on myös niitä, mä en ymmärrä ylläkään, mitä tarkoittaa 100% sääntely, siis terminä sääntely, mutta mä ymmärrän kyllä, mitä voisi tarkoittaa täydellinen autoritarismi, mutta kun ei semmoistakaan tietyssä mielessä ole, siis vaikka sulla on autoritaarinen valtio ja muuta, niin sit siellä on kuitenkin eri vapaustaso eri ihmisillä. Mutta 100% autoritarismi kuitenkin kuulostaa joka tapauksessa järkevämmältä. 100% liberalismi nyt lähinnä tarkoittaa sorron puutteita. Eli sorto voisi tässä tapauksessa tarkoittaa tai dominaatiota, dominointia. Eli yksi ihmisjoukko sanoo toiselle ihmisjoukolle, mitä pitää tehdä, tai on valtaa päättää, mitä pitää tehdä toisten ihmisten yli.
Niin, jos tämmöistä valtaa ei ole kenellekään, niin sitä lähempänä ollaan liberalismia. Ja sitten, no, tämä nyt ei periaatteessa siinä mielessä ehkä ole asteasia, koska autoritaarisyydessä lähinnä sitten on se, että se voi olla pluralistista. Eli jos vaikka ajateltaisiin, että olisi tämmöinen jännä mielikuvitusmaa, missä tai maailma, missä olisi todella suuria yrityksiä, joilla olisi tosi paljon valtaa maiden politiikkaa, loppauskoneista ja muun kautta, niin voidaan puhua siitä, että meillä on pluralistisia autoritaarisia rakenteita. Eli sen lisäksi, että meillä on joku valtio, niin meillä on hirveä määrä erilaisia todella isoja yrityksiä, joiden valta on yhtä kuin valtiot. Sillään, ei sama kuin, ne ei ole samoja asioita kuin valtiot, mutta niillä on verrattavissa oleva määrä valtaa. Maltillisen kokoisessa, riittävän kokoisessa valtiossa, mutta ei enempää valtiota. Mutta mitä nämä alueet tarkoittaa? Liberaalipuolueen teemahan on vapaus ja vastuu. Sinulla on täysin vapaus tehdä. Tämä on huono, kun täällä on tämä teksti, menee tämän niin kuin palkialle koko ajan. Päätöksiä, niin sinulla on myös henkilökohtainen vastuu. Niin kuin, jos mä pausetan, niin... Okei, no. Tähän sun vika, Juha Salo, että sä et osaa editoida sun videoita järkevästi. Niin, ei lueta ollenkaan niitä tekstejä. Oudestasi. Mitä tämä sitten tarkoittaisi? Vaalilupausten nurkka. Tämä on vakaus. Se on hyvä, kun mä voin niinku pausettaa ja lukea, koska siis hän tulee heti vapaa edelleen tekemään asioita, mutta muut ihmiset pelastavat sinut aina, joudut sinä millaiseen tilanteeseen tahansa. Ja tämä on siis semmoinen omituinen asia. Siis aina kapeissa on se, että ne on äärimmäisen hämmentyneitä yksilöitä. Ja siis siinä on se, että kun niiden kanssa puhuu tai muuta, vaikka tuo esille tämän, että kai sä oot tietoinen, että mikäli valtiota ei ole, niin näin tapahtuu. Niistä ne on vaan silleen, mutta ei niin välttämättä tarvitse tapahtua, jos ihmiset tekee sopimuksia. Sitten tämmöinen lean-ajattelu siinä, että kun me mietitään lean tavalla niin tiettyjä asioita, niin kun on innovaatioita ja kehitystä, niin sitten mennään tänne ja sitten ne on oikeasti ihan täysin tavoitteena, missä aina päivätyöntiä. Sinulla on kaikki maailman taudit ja on 30 tonnia ulosotossa pikavippiä. Siis joo, mä voin pysäyttää sen, mutta kun mä pysäytän, niin sitten tässä on tämä palkki. Tämä palkki ei häviä tästä, kun se on pysäytettynä. Niin, ankapit on tosi hämmentyneitä yksilöitä siinä suhteen, että ne ei vaan jotenkin suostu käsittelemään oikeita asioita, ja ne hyppää jonnekin ihan muihin pointteihin. Ja tässäkin siis, kun puhutaan vastuusta ja siitä, että on vastuuta asioissa, niin sekin on asia, joka ikään kuin häivitetään, että se ei koske mitään muuta kuin sitä, että on tyyli joku hyvinvointivaltio, jossa sun ei tarvitse tehdä mitään töitä tai ottaa vastuut mistään. Että koska sä saat sosiaalitukia tai muuta, niin tää vie kaiken vastuun sulta. Mut sit samaan aikaan unohdetaan siis, että tätä samaahan on siinäkin, että joku on vaikka rikas. Eihän silläkään ole silloin mitään vastuuta tai muuta. Mut ei enää koskaan sit puhuisi, että pitäisi poistaa niinku tyyliä, pitäisi olla korkea perintövero tai pitäisi poistaa tämmöstä perittyä rikkautta ja muuta. Et siinäkin mielessä on tosi hämmentyneet yksilöitä, että ne ei ole koskaan mitään koherentteja näkemyksiä. Ne kannattaa yhtä asiaa, mutta ne ei kannata sitten, jos se sama asia liittyy johonkin toiseen asiaan, koska hämmentyneitä yksilöitä. Et on väärin saada jotain ilman, että on saanut jotain, mutta jostain syystä ei ole väärin saada jotain ilman, että on saanut jotain, jos se on perintö, koska kukaan ei tiedä. Takia kaiken, mutta valtion pitäisi aina vaan sanoa, että juu, me emme pysäytä sinua millään tavalla, me vaan maksamme kaiken kiltisti. Jos kaikki on. Ja sitten ne puhuu asioista, mitkä ei ole totta, joka lisää mun hämmennystä ja heidän hämmennystä. Ei vaan pidä paikkansa, että valtio antaa tehdä sun mitä tahansa, tai Suomessakaan pidä paikkansa. Että joo. Mun TVn kontentukko. Kyllä, vaikka mä nyt aika vähän... Oon tehnyt ja tuun tekemään mun TV-kontenttia, mutta joka tapauksessa kyllä. Vapaita vastuuttomia, niin se lasku tulee olemaan erittäin suuri. Ja sen takia sitä valvontaa aina tulee jonkinlaisilla aktiivimalleilla tai muilla. Siksi me ei haluta mennä tännekään alun perinkään. Byrokratia nousee ja syntyy tyrannia. Byrokratia nousee ja syntyy tyrannia. On kaksi eri asiaa. Näissäkin on vähän sit se, että mikä nyt on byrokratiaa.
byrokratia on nyt esimerkiksi se, että kartelleja ei saa muodostaa, tai byrokratia voi olla se, että sun pitää noudattaa hygieniasäädöksiä, eli sä et voi käytännössä välillisesti tappaa ihmisiä syöttämällä niillä ruokia, jotka tappaa niitä. Aktiivimalli vasemmistolaista, Urdor, kyllä. Tästä saisi oikeat klippejä, tämä sanotaan sen kyllä. Hot take tyrannia, just semmonen. Tämä on siis tyrannia ja vastuun ulkoistaminen, eli jokainen maito on... Tyrannia ja vastuun ulkoistaminen. Ja me tarkoitan, niin kuin, että ankapit on syvästi hämmentyneitä ihmisiä. Ne oikeasti, se on, siinä mielessä toimii stand-upina niiden katsominen, mutta se on oikeasti tosi omituista yrittää puhua tämmöisille tyypeille. Ne oikeasti elää jossain ihan omissa fääreissä tietyllä tavalla. Ja kun siitä oikein saa mitään otetta. Ja kattokaa tuota ilmettä. Palasemme järjestelmässä, mutta kukaan ei hallitse itse järjestelmää, järjestelmä silti hallitsee kaikkia. Neuvostoliitto on aika hyvä se selitys, että täällä on käynyt... Neuvostoliitto on aika hyvä selitys. Ja sitten mennään tämän. Siis kommunistit, ja sitten meillä on täällä toisessa päässä niin sanottu äärioikeisto, eli natsit. Näköisesti pysyt tämän tyypin messissä. Joo, mä voin sanoa, että natsit on kyllä aika lähellä autoritäärejä. Joo, kyllä. Mutta tämä omituinen tämä statismi täällä on vähän mielenkiintoinen, koska statismi ei nyt oikeastaan ole mitenkään niin, etteikö täällä olisi statismia. Täällä esimerkiksi olisi aikalaisillain tyyliin Somalia tai sitten joku muu mahdollinen valtio, missä on tullut tämmöinen valtatyhjiö. Tai itse asiassa just kun Neuvostoliitto on hajannut, niin heti sen jälkeen. Niin siinä syntyy sitten semmoinen tilanne, missä kaikki vaan kaappaa kaiken vallan itsellään. Siihen mahdollisesti alkaa tulee situutta valtiota, niin tulikin Neuvostoliiton tapauksessa, mutta se hämmennystilaa kaikki muut, niin siinä aikana just tapahtuu sitä, mikä voisi olla tämä, mikä on täällä tämä anarkia. Eli erilaiset ryhmittymät muodostuu. Eikö tämä ukko itsekään, mistä tämä puhuu? Hyvä kysymys. Ja mä tiedän, että se mua vai tätä? Me ollaan molemmat itse asiassa Juhoja, niin tämä on tuplasti hämmentävää. Hetkonen, natsit ovat vasemmalla keskellä, mutta melko vasemmalla. Niin he ovatkin. Kirjoittavat täyden hallinnan tuloistasi ja elämästäsi muu. Tämä ei vaan yksinkertaisesti historiallisesti pidä paikkaansa. Meillä on itse asiassa monia yrityksiä, jotka on natsiajoilta. Esimerkiksi Hugo Boss voi olla tuttu. Ja siis natseissa oli yrityksiä, ihan, ja siis esimerkiksi Cyklon B on yksityisen yrityksen kehittämä kaasu Natsi-Saksassa. Tämä on taas siis sellainen asia vaan, että mä kuulen oikeistolaisten tekemään yksinkertaisesti faktuaalisesti vääriä väitteitä tästä aiheesta. Kapitalismi oli olemassa Natsi-Saksassa, ja kun siis puhutaan siitä, että no hei siinä on se kansallissosialismi, niin siinä nimessä on se sosialismi, niin eikö se ole sosialismi, jos siinä nimessä on sosialismi? Mutta kun se oli ihan strateginen tavoite Natsi-Saksan aikaisempana aikana, kun natsit aloitti sen propagoimisen, niin he ihan tietoisesti valitsi punaisen värin, niin he ihan tietoisesti puhu sosialismista. Ja just sen takia, koska se oli suosittu siihen aikaan. Ja ne ajatteli, että ne voisivat ottaa työväkeä luoksensa. Ja sen takia strasseristit olikin oma suuntauksensa Natsi-Saksassa. Ja strasseristit oli siis oikeasti siis ihan kansallissosialisteja. Nykyään varmaan sanottaisiin niitä natsboleiksi. Niin he uskoivat sosialismiin ja myös rotuerotteluun. Mutta sitten tapahtui pitkien puukkojen yö ja strasseristit tapettiin. Miksi strasseristit tapettiin? No koska Hitler ja hitleristit ei halunnut mitään olla missään tekemisissä sosialismin kanssa. Myös senkin takia, että kun natseilla oli aika paljon yritysten tukea taustalla, just sen takia, koska ne yritykset tiesi, että jos natsit voittaa, niin niillä menee hyvin. Jos sosialistit voittaa, niillä ei todellakaan mene hyvin. Ja siis se on vaan historiallinen fakta, että Natsi-Saksassa oli kapitalistinen järjestelmä. Siellä oli yksityiset yritykset. Ja kun kapitalismin määritelmä on yksityinen omistustuotantovälineistä liikevoittoa varten, niin tämä oli juuri se talousjärjestelmä, kapitalismi, mikä siellä oli. Sitten kans semmoinen pieni firma kuin Volkswagen saa alkuunsa Natsi-Saksassa. Joo, siis monia isoja firmoja on, mitkä on tänäkin päivänä, jotka on saanut aikaisen Natsi-Saksassa. Tämmöiset sosialistiset firmat tosiaan. IBM oli kans kuviossa, kyllä.
Se lista on aika pitkä niistä yrityksistä, jotka on tullut Natsi-Saksasta, jotka on myös hyötynyt tosi paljon Natsi-Saksa-ajoista, koska yllättäen juutalaiset ja monet, mitkä päätyi keskitysleireillä, niin teki myös orjatyötä siellä. Silloin siellä ennen Natsi-Saksaa todella huono tilanne Saksassa. Kyllä. Ensimmäinen maailmansota jätti aika kovat jäljet ja Saksa joutui maksaa paljon sotakorvauksia. Muuten sääntelyn kautta. Missä siis on oikeasti oikeisto ja vasemmista? Oikeisto edustaa enimmäkseen tätä kulmaa täällä, missä siellä myös valtio sääntelee sinua, mutta se pyrkii tekemään sen mahdollisimman vähin verotuloja. Toisin sanoen... Mitä vittu? Okei. Tässä voisi ehkä paremmin sanoa, tai tässä ei ole mitään järkeä sanoa näin. Voi vaan sanoa, että julkinen sektori on pienempi. Piste. Tämä on paljon korrektimpi muoto tästä kyseessä sääntelystä, koska siis pienelläkin julkisella sektorilla voi säädellä paljon, mutta mä en edelleenkään ihan nyt saa käsiksi, mikä on paljon sääntely siinä mielessä. Et, oletan, että siis puhutaan siitä, että on paljon byrokraattista koneistoa, mutta mitä se tarkoittaa? Siis tarkoittaako sitä, että on numeraalisesti paljon lakeja? Tarkoittaako sitä, että on numeraalisesti paljon lakeja ja sitten tai on paljon virkakoneistoa, eli julkista sektoria, mutta semmoista, joka keskittyy lähinnä vain julkishallinnollisiin asioihin. Tilanne vaatii viinakaapin tyhjennystä, eikö sen jättämät minttulikohdat lähtee nyt? Oi voi. Säätelyllä yritetään. IBM ei edes ole saksalainen, mutta ulkomaiset firmat teki bisnestä natsien kanssa vielä siinäkin vaiheessa, kun keskitysleirit oli täydessä toiminnassa. Joo, siis tietenkin Saksa ei nimenomaan ollut täysin ulkopuolella muista markkinataloudesta. Eli, ja sitten sieltä löytyy myös kaiken näköisiä tämmöisiä asioita, missä piiloteltiin varastettua juutalaisomaisuutta erilaisiin pankkeihin eri maihin kuin Saksaan. Ja sitä piilotettua omaisuutta on vieläkin saamatta takaisin aika paljon niille, joilta se on varastettu silloin Natsi-Saksan aikoina. Pyrkiä siihen, että sinä et vastuuttomuuttasi, käytä vapauttasi siten, että aiheutat kohtuuttomia kustannuksia ihmisenä. Tämän vuoksi täällä on hyvinvointivaltio rakennettu vähin varoin, mutta täällä hyvinvointivaltio voidaan tuhota. Luvut siellä on mainittu. Vaikka me olisimme hyvin varakkaitakin. Mitä tämä lähestymistapa tarkoittaa, on johtaminen ja vastuu. Me saadaan tästä oikeastaan tämän konservatismia, mutta tämä oikeisto jatkuu tänne asti. Eli oikeistossa on johtaminen ja vastuu. Anarkokapitalismia ei pidetä kuitenkaan äärioikeistona, vaan äärioikeistona pidetään sitä, mikä tapahtuu aivan siellä äärellä, missä koko oikeistolaisuus muuttuu jo vasemmistolaisuudeksi. Päähän sattuu. Hetkinen, otetaan sitä uudestaan. Mutta anarkokapitalismia ei pidetä kuitenkaan äärioikeistona, vaan äärioikeistona pidetään sitä, mikä tapahtuu aivan siellä äärellä, missä koko oikeistolaisuus muuttuu jo vasemmistolaisuudeksi. Tapahtuu siellä äärellä, missä koko oikeistolaisuus muuttuu vasemmistoksi. En saako tästä siis kaksi hevosen kenkää? Ja nyt ollaan aika moniulotteisessa hevosen kengissä. Kyllä oikeistolaisuuteen kuuluu aina hierarkkinen suhde. Ja nimenomaan vallan suhde on hierarkkinen. Oikea tapa laittaa tämä asia niin, että hierarkioiden määrä kasvaa, mitä oikeammalla mennään, ja hierarkian määrä vähenee, mitä vasemmalla mennään. Ja sitten toki vasemmistossa löytyy sitten ero justiinsa tämän autoritäärisosialismin ja libertaarin sosialismin välillä. Eli siinä sitten on lähinnä se, että kuinka keskusjohtoista valtiovaltaa on käyttäen talousjärjestelmää, sosialismi. Ja sitten taas oikeistossa, kun me puhutaan tästä, niin oikeistossa, kun mietitään sitä talousjärjestelmää, mitä oikeisto, siis kun meillä ei yllättäen oikeistolaisia, jotka haluaa sosialismia, tai jänne juttu, mutta näin on, niin kapitalismissa on yksityisomistus, joka tarkoittaa siis sitä, että joku tai jotkut omistaa tuotantovälineen, palkkaa sinne työntekijät, ja ne on johtavassa asemassa. Eli tämä talousjärjestelmä ei itsessään hierarkinen. Niin mä en tiedä, miten tätä vastaan voi siinä mielessä argumentoida. Mä en sinällään ymmärrä, miksi oikeisto ei vaan suostu hyväksymään tosiasioita ja sanomaan, että joo, näin pitääkin olla, vaan ne menee johonkin tämmöiseen todella sekavaan mentaaliseen, miksi sitä sanoisi,
mentaaliseen solmuun. Koska kuten näette, tämä on hyvin solmussa tämä tyyppi näissä ajatuksina. Tämä on ihan epäkoherenttia se, joka sotkuu kaikkineen. Todellinen ääri oikeastaan kuitenkin nollaverotus heitetty luonnon armoille susille. No sitten meillä on täällä tämä toinen puoli, vapauksen vastuuttomuus. Mä niin toki siis eihän missään kapitalistisessa oikeastaisessa järjestelmässä ollut 0% veroa, koska se on mahdollista. Sellainen valtio ei voi toimia yllättävistä suista. Ja siis sä voisitkin, jotka on minarkisteja tai yövartijavaltio kannattajia, niin ne kallonittaa silti 3 asiaa, joka on poliisi, armeija ja oikeusjärjestelmä. Ja oikeusjärjestelmää siis pitää, siis, ja siis jotain, niin se julkinen sektori ei ole ikään kuin mitään muuta. Ja oikeusjärjestelmä siis tarkoittaa just kaikkia lakeja ja sopimuksia. Eli että on oikeusistuimet ja kaikki tämän tyyppiset asiat. Ja siis just niin kuin John Lockenkin kaltaiset ajattelijat, jotka toi ensimmäisen esine tämän yövartijavaltion, niin kuitenkin oli sen verran paljon fiksumpia ja pystyi edes niin kuin miettimään päässä asioita ja ei ollut yhtä hämmentyneitä kuin Juha Salo, niin sulla on pakko olla joku instanssi, joka katsoo, että joku sopimus, että sitä noudatetaan. Jos joku tekee jonkun option tai minkä tahansa sopimuksen, että hei, mä tuun antaa sulle rahaa, jos tapahtuu näin ja näin ja näin. No mitäs näin tapahtuu? No, sit sä vaan menetät rahaa tyyliin. Eli aika vaikea on tehdä sitä kaupankäyntiä, jos niihin sopimuksiin, jos ne sopimukset vaan perustuu semmoiseen luotatko tyyliin toisen tyypin sanomiseen vai et. Koska voi sanoa, että se tekee kaoottisen järjestelmän, jos kukaan ei pysty ihan varmuuden luottaa toisiinsa, että sopimuksia ylläpidetään. Se aika kummasti helpottaa sitä luottamussuhdetta, kun sä tiedät, että jos sitä joku sopimusta, joku sitä sopimusta rikkoo, niin sä voit lähettää poliisit sen perään. Ja se tulee päätymään oikeuteen ja sen omaisuutta takavarikoinaan tai muuta, kunnes korvataan sitten ne asiat. Sitten sä menet sun palkka-armeen kanssa toisen tyypin ovella. No, tääkin on yksi ankappien ehdotus. Ja siis kyllä, näin on. Siis kyllä periaatteessa tämmönen toimii, mutta en mä usko, että kukaan haluaa oikeasti asua semmoisessa yhteiskunnassa. Paitsi näiden päässä on se, että ne on itse niitä lordeja, joilla on palkka-armeijat. Mutta en mä usko, että kukaan oikeasti haluaisi asua semmoisessa maassa, missä kaikki vaan sovitaan silleen, että rikkailla on palkka-armeijat ja sitten ne vaan sotii, jos tulee joku ongelma. Viherliberalismia tai Amerikan liberalismia. Tämä on oikeastaan vasemmista. Viherliberalismia, Amerikan vasemmista, tämä on oikeastaan vasemmista. Erittäin yksinkertainen. Mutta mihin me olemme menossa? Meidän suuret vasemmistopuolueet ja hallituksemme ovat jo lipumassa kohti tyranniaa ja vastuun ulkoistamista. Onpa puhetta ollut yritysten maastapoistamisveroista. Tästä muodostuu historian kierre. Köyhyys on ihmisen alkulähtötila, mutta Suomi on erityisesti kokenut esimerkiksi... What causes? Tämä on niin oikeasti tosi... Mä en tiedä, onko tämä mielike liikkuu, onko tämä näin. Siis mulla on ADHD ja mulle... mä en edes mene näin lujaa. Mutta tää niinku tulee tekstejä tänne tulee jotain twiittejä, tänne tulee kaikkea tällaista, ja sitten se menee ihan silleen, niinku, ja siis vierelipäisemme asemista, täällä on tyrannia, kasvaa verotyöstä, kuten sääntelystä, toki tää on editoitu ja muuta, mutta siis tää ajatuksen virta on tässä mielenkiintoinen. What causes poverty? Nothing, it's the original state, the default and starting point. The real question is what causes prosperity? Tämä ei pidä paikkansa. Oikeastaan siis kun puhutaan alkutilasta, niin me puhutaan siis yltäkylläisyyden tilasta monella tavalla, koska mä en tiedä, onko ihmisellä oikeasti käsitys silleen, että ennen kapitalismia ihmiset vaan kuoli nälkään, koska niillä ei ole rahaa ruokaan. Mä voin kertoa, että ne yleensä viljeli sitä ruokaa ja hankkii sitä ruokaa, ja ne ei kuollut nälkään, vaikka niillä ei ollut rahaa. Sillähän tavalla lahjaekonomiat kehittyi. Et oli siis, ja tällöin puhutaan siis paikoista, missä oikeasti oli yltäkylläisyyttä, eli käytännössä jotkut viidakot ja tämmöiset, missä oli siis ruokaa ja kaikkea paljon enemmän kuin mitä ihmiset pystyi kuluttaa sieltä. Ihmiset ei pystynyt kuluttaa sitä uusiutumiskierrättä siinä, eli jatkuvasti oli liikaa hedelmiä siis sillä tavalla, että niitä vaan oli koko ajan ja jatkuvasti oli eläimiä metsästä ja muuta, niin se on köyhyyttä tietyssä mielessä, mutta samaan aikaan kelle ei mitään puutetta mistään. Että
yhdessä ihmisessä on armotonta kytys, kyllä aika armotonta kytys. Sisällissodan ja talvisodan ja jatkosodan, joten me olemme kokeneet paljon sotia, mistä kriiseistä selvinneet tyypit ovat olleet aika vahvoja. Joten voidaan sanoa, että... Mä oon nähnyt aika monen fasistin postaavan tätä kuvasarjaa, mutta kuten sanottu, ankappia ja tämä fasisti ja niin kuin pieni heiveröinen yhteys on aika pieni. En sano, että Juho Salo on fasisti, mutta pidän vain tätä huvittomana. Siis mä oon seurannut ANCAP-yhteisöä aika paljon, ja mä olin yhdessä todella hauskassa ANCAP, tai siis se oli UNCOMS Debating ANCAPs tai joku tämän tyyppinen yhteisö, niin ANCAPit heitti ihan täsmälleen samanlaisia pointteja, mitä mä näin, että natsit heitti. Sitä ei pystynyt oikeasti erottaa millään tavalla toisistaan niitä. Mutta me voidaan käydä tämä kuvasarja läpi, koska on postailtu aika paljon. Ja hard times create strong men. Strong men create good times. Good times create weak men. Weak men create hard times. Ja tämä on aika tyypillistä luoda tämmöinen tosi ahistoriallinen, eli enemmänkin puhutaan mytologisesta historiasta eikä oikeasta historiasta. Sehän on jännä, että oikeistolaista on siis tosi paljon mytologisia historiaa. Esimerkiksi just tämä Founding Fathers ja mitä Yhdysvalloissa on, siis mytologisoitu siitä, että tyyli oli tämmöinen George Washington, joka ratsasti siellä sotaa ja vapautti kaiket, mutta sitten ei vaan mainita tämmöisiä asioita, että esimerkiksi George Washington oli rikkain ihminen Yhdysvalloissa, George Washingtonilla oli orja, ja silloin vapautussodan aikana, mä en muista nyt oliko se vapautussota, siis silloin kun sodittiin, että päästään brittien vallasta pois, se sota, niin siinä oli just tämmöinen hassu tilanne, että siinä olisi voitu jo silloin lopettaa orjuus, mutta George Washington ei halunnut lopettaa orjuutta, koska George Washington oli orja. Mutta monia tällaisia todella epämukavia faktoja näistä esi-isistä, Founding Fathers kai varmaan kääntyy esi-isät suomeksi, niin näitä ei tietenkään kerrota. Ne on mytologisoitu. Ne on kaikki suuria miehiä. Äijä! Suuria äijä! Niin sitten tämmöisessäkin, että tietyllä tavalla puhutaan, että miten vaikeissa ajoissa tulee vahvoja äijä. Ja sitten vahvat äijät tekee hyviä aikoja ja sivistystä ja kaikkea. Niin tämä on tämmöinen väkivaltaan perustuva käsitys siitä, että väkivallan mahti luo mahtavia yhteiskuntia. Tämän sanoma on siis käytännössä se, että sotaisa väkivallan mahti luo hyviä yhteiskuntia. Tämä on hyvin mielenkiintoinen viesti, Juha, tuoda esille. Sinä, joka olet hyvin vahvasti autoritarismia vastaan. Tämä ei vaan tämä teksti, tämä ei mitään huomioida myös, että tässä on kuvia. Puhutaan myös tämmöistä semioottisesta tulkinnasta, eli nämä on symboleita. Siis symboleita siinä mielessä, että kaikki nyt tietää, mitä tämä kuva tarkoittaa. Kaikki tietää, mitä tämä kuva tarkoittaa. Kaikki tietää, mitä tämä kuva tarkoittaa. Kuvat on myös tekstiä. Eli tässä on niinku ihan aktuaalista tekstiä, ja sitten tämä kuva, niin tässä on teksti. Mitä mielikuvia tämä tuo? No tietenkin, kuten me nähdään, niin tämä tuo aika vahvan tämmöisen länsimaisen kuvan. Länsimainen sivistyksen historia sodankäynnin kautta. Renegade-katilla oli tosi hyvä video tästä just. Kyllä, Renegade-kat teki liittyen tähän traditioon ja muihin asioihin tässä nyt kyseessä patsaskeskustelussa. Hieno, suuri patsaskeskustelu. Pohjois-eurooppalaisfasismissa norjalainen mytologia on aika vahva. Joo, ja sitten taas Jenkeissä on hyvin vahva se niiden mytologia. Siitä siis niistä esiisistä ja muista. Ja myös semmoinen mytologia torjuissa oli ihan jees. Me olemme lähteneet huonoista ajoista. Huonot ajat luovat pahoja miehiä. Vähillä resursseilla. Huonot ajat luovat pahoja miehiä, okei. Sillä citation needed, mutta ok. Toki siis, jos julkinen sektori ei toimi ja kaikkea muuta, niin voin olla samaa mieltä. Minkäs on kyllä kans maheritetslarppaaja, joka lähtee, löytyy. Löytyy Manifest Destiny-tyyppiä. Tehtiin enemmän hyvinvointivaltiota kuin nykyään. Tästä on seurannut erittäin hyvät ajat ja saavutetuista edustoja ei koskaan luovuta. Me ollaan jo tässä. Heikot miehet luovat huonot ajat. Eli tosiaan, jos ihmiset ei kuole nälkään, ihmiset voi hyvin, niin se luo heikkoja ihmisiä.
jos ihmiset kuolee nälkä, ihmiset voi huonosti, niin se luo vahvoja tyyppejä. Mä nyt ihan ole Juha varma, että haluatko mennä tälle polulle tässä. Joo, mä haluan luoda semmoisen yhteiskunnan, missä ihmisiä kuolee nälkä ja muuta. Nyt itse asiassa tämä tekee aika sosiaalidarwinistisia argumentteja tässä. Ja tätä mä tarkoitan sillä, että ankapit on hyvin hämmentyneitä ihmisiä, ja se ei oikeasti ole mikään ihme, että ne niin helposti on tosi lähellä suoraan vaan fasismia. Ja tämä voi ottaa semmoinen, että te vasemmistossa sanot kaikkia fasisteiksi. No mä sanon tässä tapauksessa just sen takia, en sillä tavalla, että Juha olisi oikeasti fasisti, mä en kiinnosta, mitä Juhan pääsisä liikkuu. Mutta se, että kun tässä nyt tehdään tosi vahvoja sosiaalidarwinistisia argumentteja tyyliin, että meidän yhteiskunnat vaan kehittyy, jos huonot kuolee pois, ja tätä implikoidaan ihan hyvin vahvasti. Ja se, että huonot kuolee pois, niin sosiaalidarwinismin ajatus on eugeninen. Se idea on siis siinä, että vahvojen piirteet säilyy seuraaville polville. Eli toisin sanoen, vaikeata ajat tekee vahvoja miehiä, koska niiden piirteet menee seuraaville polville. Eli tervetuloa sosiaalidarwinismin ideologiaan. TikTokissa on näkynyt jonkun verran vähän jopa irvokkaita jenkkejä, jotka on tosi ineskines norjalaiseen noituuteen. Lähinnä semmoinen, että nyt please opetelkaa edes lausumaan sanat oikein, jos olette niin ineskines. Ne ei ole erityisen kult-tyyppejä. Täällä tapahtuu se punasiirtymä. Kyse on nyt tietysti... punasiirtymä. Suomalaisina normityyppinä työntekijöinä siitä, että haluammeko estää tämän. Ja jos me voimme estää tämän punasiirtymän tapahtumisen, tapahtuuko se oikeasti jollakin kokoomuksella tai keskustan arpakuutiolla, vai tarvitaanko me siihen oikeasti PS? Vai pitäisikö meidän mennä liberaalipuolueen? Ja missä kohtaa sitten, Juho, sinä olet? Tää. Niin, missä kohtaa minä olen? Mä nyt on ihan varma, mitä tarkoittaa punasiirtymä, mutta mä oletan, että se varmaan tarkoittaa, että tosiaan mennään tuolta tuohon, mutta mä en oikeasti tiedä, mikä tämä kohta tässä on. Täällä oli joku viherliberalismi kohta, mä en tiedä mitä tällä viherliberalismi tarkoittaa. Sitten ilman tätä, niin voisiko olisi tulkita jonkinlainen kärsimys jalosta ajatuksessa. Mutta siinäkin tapauksessa se on sosiaalidarwinistinen ajatus. Mä en osaa vain ilman sitä oikein mihinkään muotoon. Ehkä yksilötasolla lähinnä se voi, mutta jos se on yhteiskunnallinen poliittinen tavoite, niin se on sosiaalidarwinismia. Mutta jos sanotaan, että hei, se on ihan kiva kärsiä juoksulenkillä, niin se ei ole sitten tietenkään sosiaalidarwinismia, mutta niin. Tampereella voi kokea monen siirtymä, kyllä. Niin on, mutta ei yhtä päätyä viety. Niin, siis tässä nyt ehkä tulee vaan lähinnä mieleen, että kun sitä ei oikein voi viedä, kun sinne päätyy, jos on yhteiskunnallisella poliittisen tasolla. Ainoa tapa, mitä se ei mene sinne päätyä, on tosiaan, että se pysyy pelkällä yksilötasolla se homma. Et joo. Hashtag liinivaltio on suurin piirtein tässä. Jos me tiedämme, että täällä on... No niin hei, hashtag liinivaltio chattiin nyt. Aika lailla keskusta ja täällä on eri ääripäät. Niin mikäs tässä kädenmuotona tulee? Se on hevosen kenkä. Niin kyllä voitaisiin väittää, että periaatteessa natsitkin löytyisi sitten lopulta tätä oikealta, koska... Oikeisto- ja vasemmisto-terminä eivät oikeastaan tarkoitakaan mitään veroasteesta tai liberalismista tai autoritarismista. Okay. Vaan oikeisto on vaan se, kuka istuu oikealla parlamentissa. Tämä on kyllä aika galaksioiva ottaa tässä kaiken puolin, mutta joo, kyllä, näinkin voi sanoa, mutta mä en ehkä tyypistäisi oikeisto- ja vasemmisto-eroa siihen, missä ne istuu. Mutta joo, historiallisesti, joo kyllä. Miksi termit oikeisto ja vasemmisto on tosiaan oikea vasemmalla? Siis miksi ne on... Mä en muista, miksi näitä sanotaan. Ei ole siis tosiaan ilmansuunnat, vaan suunnat. No, suunnat, niin miksi ne on näillä nimillä. Tykkää, että Twitter-handlakin on liivaltia, kyllä. Se kuitenkin vääntää herkästi siitä, että missä kohtaa mä sanoin, että kannattaa joukoniikkaita ja muuta vastaavaa. Joo, ja siis kun tää on semmoinen, että kun nää aina tekee subversiivisia väitteitä, joko tietoisesti tai ei-tietoisesti. Ja subversiivisella tarkoittaa semmoista, että se asia tarkoittaa sitä, mutta se on muotoiltu sillä tavalla, että voi sanoa, että se ei tarkoita sitä. Et nämä on vähän samantyyppisiä asioita kuin joku mafioosa menee jollekin sanomaan, että olisi tosi ikävä, jos sun talolle tapahtuisi jotain. Ja sitten toinen tyyppi on silleen,
Niin olisikin, se olisi tosi ikävä asia. Että kiva, että sä huolehdit musta ja muuta. Kaikki me tiedetään, että oikeasti tarkoittaa, että se on uhkaus. Niin tämä on se subversiivinen tapa sanoa näitä asioita. Ja siis toki just voi olla niin, että joku tyyppi on niin hämmentynyt, että se ei oikeasti tiedä, mitä sen ajatukset tarkoittaa käytännössä. Niin sitten se tosiaan silti toimii osoituksena, että se on subversiivinen. Mikäs tämä ongenkoukkuteoria on? Ongenkoukkuteoria on se, että liberaalit ja äärioikeisto on sama asia. Ja sillä ei oikeastaan ole mitään merkitystä. Oikeisto ja vasemmisto ei oikeastaan tarkoita mitään. Aha. Tässä minä olen vain itse halunnut määrittää sen, että mitä oikeisto todella on, henkilökohtaista vapautta sekä ihmisten välistä tasa-arvoa. Tämä on vain yksinkertaisesti valhe. Mutta tämä on just se ongelma ankappien kanssa, että kun ne vaan julistaa, että oikeisto on oikeasti tasa-arvoa, tai niin kuin me nähtiin Dani Niskasen tapauksessa, että oikeasti vasemmisto on rikkainen puolella. Ja se on just semmoista, että sä voi vaan sanoa asioita. Tai toinen, että intersektionaalinen feminismi vihaa miehiä. Silleen, niin kuin, mitä? Jesus Christ. Jesus Christ, niin kuin Marko De Witt sanoi. Ja se on talousjärjestelmä, joka perustuu epätasa-arvoisuuteen, niin se ei muutu tasa-arvoiseksi, jos sä vaan sanot, että se on tasa-arvoinen. Että ne oikeasti käyttää tyyliä Pohjois-Korea-logiikkaa sillä, että me sanotaan meidän valtiota demokraattiseksi, niin sitten se on demokraattinen, koska me sanotaan sitä demokraattiseksi. Se on tämän päivästä antifeminismi, koska se on kyllä melkoista luottavaa. Joo, oli. Se oli vähän semmoinen, että mä en oikein nyt tiennyt, mitä mulla olisi siinä vaiheessa oikeastaan, onko se yksi tyyppi täkäs siihen joku 6 tyyppiä, niin blokata ne kaikki olla silleen, että mä nyt keskustelen vaan sun kanssa. Ne tyypit vaan laittaa joku 1 000 000 linkkiä, niiden argumentointi tapa oli ihan samalla näköjään jonnekin rotuteoreetikkoja. Voittaa se, että löytää jonkun argumentin, minkä ne sitten on valmiita allekirjoittaa, mutta tulee vaan itkua olkijukuista, siksi jumituin tähän. Mun mielestä vaan pitää, siis yleensä tietenkin jos keskustelee kahden kesken, mutta jos keskustelee yleisölle, niin mun mielestä on tärkeää tuoda ne subversiiviset pointit esille, koska ne ei ikinä tule vilpittömästi keskustelemaan sun kanssa. Niin sen takia se on hyvä näyttää yleisölle myös fasistien kanssa, koska fasistit ei koskaan myönnä olemassa fasisteja julkisessa keskustelussa. Niin se vaan pitää osata tuoda fiksusti esille, mitä ne oikeasti tarkoittaa. Siis jonkinlaista tiivistelmää, että tuo liin tarkoittaa. siis, joo, voidaan käydä läpi itse asiassa, kun tästä on liinestä aika paljon puhuttu. Liin ajattelu. Päästään nyt aika korkean äänäkkätason juttuihin kyllä. Liin ajattelu on johtamisfilosofia, joka keskittyy 7 erilaisen turhuuden tuntemattoman toiminnan poistamiseen. Liiniin liittyy paljon käsitteitä, jotka on hyvä tuntia. Sen avulla pyritään parantamaan asiakastyytyväisyyttä, parantamaan laatua, pienentämään toiminnan kustannuksia ja lyhentämään tuotannon läpimenoaikoja. Liin pyrkii siihen, että oikea määrä, oikeanlaatuisia, oikeita asioita saadaan oikeaan aikaan ja oikeaan paikkaan oikeanlaatuisina. Samaan aikaan vähennetään kaikkea turhaa ja ollaan joustavia sekä avoimia muutoksille. Liinissä on keskeistä tunnistaa elimäärän hukka nopeasti ja tehokkaasti, pienentää kustannuksia sekä parantaa laatua. Hukalla tarkoitetaan ylimääräisiä tuottamattomia toimintoja, jotka hidastavat prosessia tai tuottavat tarpeettomia kustannuksia. Hukka on seurausta prosesseissa tapahtuvista vioista ja virheistä, jotka vaihtelu vaiheuttaa. Jos poistaa vain hukkaa, hukka tulee aina uudestaan, koska hukan syytä ei ole poistettu vain oire. Arvoa tuottamattomiksi toiminnoiksi ja turhiksi asioiksi lasketaan. Lähde kysymysmerkki. Kuljetukset, varastot, liike, odotusaika, ylituotanto, yliprosessit, viallinen tuote. Näin ongelmien poistamisen liina-ajattelu tarjoaa useita työkaluja, kuten jatkuvaa kehittämistä, imuohjausta, kanban ja virhemahdollisuuksien elimonointia prosessista. Liina on muodostettu pääosin Toyota Production Systemin TPS-periaatteiden pohjalta. Sanana Lean esiteltiin ensimmäisen kerran 1990-luvun pyyntimenestyksessä Womackin ja Jonesin kirjoittamassa kirjassa The Machine That Changed the World. Kirja kertoo Toyotan menestyksestä ja autoteollisuuden muutoksista liintuotantoa kohti ja esittelee 5 ydinkonseptia. Arvon määrittäminen ja sen perustuminen asiakkaan näkemykseen, arvon ketjun tuotannistaminen ja kaiken arvoa tuottamattoman toiminnan poistaminen. Arvoketjun perustaminen asiakkaan tarpeisiin perustuvaan imuohjaukseen. Työntekijöiden osallistaminen kehittämiseen. Toiminnan jatkuva kehittäminen.
Liina-ajattelun tavoite pähkinän kuoressa on minimoida niiden palveluiden ja tuotteiden tuottaminen, joilla ei ole markkinoita. Avainroolissa onnistumisessa on ottaa jo tuotteen kehittelyvaiheeseen mukaan oikeat asiakkaat, jotta asiakastyytyväisyys voidaan maksimoida ja tuotteessa on ne ominaisuudet, joita asiakas ja loppukäyttäjä tarvitsevat he alueet. Olennaista on myös saada tuote tai palvelu markkinoille heti, kun ensimmäinen NS-elinkelpoinen versio Minimum Viable Product, MVP, on valmis, jolloin reaktioita markkinoilla päästään testaamaan oikeassa ympäristössä. Tästä saadun palautteiden datan mukaan tuotetta kehitetään resursseja mukaan. Iteration. Liinia käytetään yleisesti projektin hallinnassa. Lean-projekteissa tavoitellaan asiakkaille arvonlisäystä pienemmällä resursseja. Leanin projektin hallinnan etuja ovat aito asiakaslähteisyys. Leanin perusperiaatteen mukaan tarkoitus on lisätä maksimaalisesti arvoa asiakkaalle ja karsia kaikki, jota asiakas ei arvosta. Tämä tarkoittaa myös odotusaikojen minimoinnista. Jatkuvan kehittämisen periaate. Liinin pyrkimys ajaa myötä vähentää tehtäviä, jotka ovat ennakoimattoman laajuisia, joista puuttuu standardoitu työmalli. Kustannustehokkuus. Tarkoitus on minimoida hukka-aikaa, karsia turhaa työtä, lisätä laatua, noudattaa just-in-time imuohjausperiaatetta ja välttää ylilaadun tuottamista. Toivottavasti tämä selkeytti nyt liinjutut. Eli Kuten tuossa tämmöt striimin aikana kapat on keskimäärin tosi hämmentyneitä. Kyllä, on. Mutta joo, tämä on Lean. Se on, siinä on jotain, se noudattaa just-in-time imuohjausperiaatetta. Eli hei baby, mulla olisi tässä just-in-time imuohjausperiaate. Den. Joo. Tämä olisi Lean-sanasta. Mutta joo, suuruudet tästä organisaatioideologiaa käytännössä, kyllä. Eli tehdään tosiaan hyviä kannattavia, että aika huono, että niin valtio pyrkii poistamaan läskit. Voi olla, tosiaan, ehkä. Ihan lihaisesti ihmiset käyttävät enemmän terveydenhuollon palveluja ja syövät enemmän. En nyt tiedä, mutta joo. Mennään tähän videoon. Kun taas vasemmisto edustaa henkilökohtaista vastuuttomuutta, vastuun ulkoistamista. Nämä ei ole vasemmiston määritelmiä, mutta katsotaan nyt julistaako se vaan. Jos se vaan julistaa, niin mä en edes tiedä, mikä se argumentti on väittää näin. Niin sitten vähän vastaa vähän vaikea argumentoida, jos ei tiedä, mikä se argumentti on. Järjestelmää, vasemmistolaisuus on ekstroverttien maailma. Okei. Okay. Aika mielenkiintoinen otto kyllä aiheeseen. Maailma, jossa hyvävelikerhot, ihmiset, jotka tunnet, pärstäkertoimet, hyvät sosiaaliset suhteet. Vasemmistossa hyvävelikerhot. Ekstroverttien maailma. Tuolla on kyllä aika galaksi aivo alueella, mutta ovat tärkeitä. Ja niillä menestyy. Ei sillä, mitä osasit. Kun taas Mä tiedän, mitä mä vastaan tähän. Tai siis... Mä en oikein vastaa mitään, vaan... Ei, vasemmisto ei ole tällainen. Vasemmisto on tosiaan antikapitalistinen nimenomaan semmoisia järjestelmiä vastaan, missä on hyvä velikerhoja. Se näkyy ihan käytännön tasollakin, mitä politiikkaa vasemmistoa ja oikeisto on introverttien maailma. Missä tärkeää on totuus. Fakta. Ahkeruus, säästäminen, osaaminen, tekeminen. Jos jompikumpi näistä edustaisi kristillisyyttä, niin se on ehdottomasti oikeisto, jotenka siinä mielessä tänne kannattaisi sellainenkin risti laittaa. Kumpi on ajattomasti? What? Mä oon oikeesti tosi hukassa nyt oikeesti. Okay. Totuuden ja yksilön puolella. Jos... Koska nyt kiinnostaa totuus ja faktat, niin erityisesti kristinusko menee sinne. Okei. Naama aina mikin takana piilossa. No, niin totta. No, mä yritin miettiä, että jos mä laitan tää olemassa, niin silti naama on mikin takana piilossa. Ei voi mitään.
Toki mikki voi olla alempana. Ei sen tosiaan ihan noin lähellä tarvii olla, mutta ei tämä nyt varmaan itse asiassa kauhean paljon vaikuta äänenlaatuun. Tai itse asiassa kyllä se vaikuttaa siihen, että mä kuulun paljon hiljempaa. Kuten nyt kuuluu paljon kovempaa ja paremmin mun ääniä. Mennään näin. Jossa ihminen on oikeasti oman elämänsä luoja, kun taas vasemmistossa ei ole mitään. Vasemmistossa ei ole mitään. Siellä on vaan tää järjestelmä. Mut miksi mä en voi sanoa, että oikeistossa ei ole mitään, siellä on vaan järjestelmä. Ne ihmiset vaan on. Ne ihmiset vaan on. Jos olet tiedostava entiteetti, niin miksi sinä olisit koskaan täällä? Mutta tässä on myös toinenkin tapa nähdä tämä. Tiedetään, että vihreiden äänestäjät ovat enimmäkseen naisia ja PSN äänestäjät ovat enimmäkseen miehiä. Mm. Tässä voidaan nähdä myös feministinen puoli ja maskuliininen puoli. Tai materialistinen puoli ja spiritualistinen puoli. Oikeastaan kiinnostaa faktat ja muuta, joten on tosi spiritualistinen puoli. Mä oon oikeasti nyt... Mä en tiedä, mitä mä sanon tähän kaikkeen. Ja kun tää tyyppi vaan sanoo, siis mäkin voisin olla vaan silleen, että itse asiassa oikeastaan, siis kuten tiedetään, niin meillä on tietyllä tavalla maailmassa erilaisia ihmisiä, ja oikeistossa jostain syystä nämä ihmiset on liskoja, mutta vasemmistossa nämä ihmiset on lehmiä. Ja mitä mä tarkoitan tällä, niin on siis se, että historian alusta lähtien meillä on ollut liskoaivot, mutta meillä on myös ollut lehmäaivot. Siis mä voisin alkaa selittää vain tämmöistä, se on vaan yhtä järkevää kuin tämä, mitä tässä selitetään. Ja näiden välillä on jonkinlainen optimi, ja historiassa kaikista parhaiten on menestynyt yleensä länsimainen kristillinen maa. Mä sanoin tää häilyvä raja tässä ANCAP ja fasismin välillä, että... Koska toinen juttu, mitä mä törmään tosi paljon ANCAPeissa, on siis se, että ne tuo tosi paljon sitä esille, että kristillisyys on tosi hyvä asia, joka on tosi omituista anarkokapitalisteilta. Siis tää Liberty Radio esimerkiksi. Hetkenä, onko se poistettu? Eikö se ole... Eikö Liberty Hangout? My name is... Niin, tää Liberty Hangout, niin esimerkiksi no, nää nyt on tullut esille jo täysfasisteina, tää on esimerkiksi Caitlyn Bennettin mies, mutta näilläkin oli siis se, että nää on katolisia, että silleen todellinen anarkokapitalismi, eli ei hierarkioita, mutta olemme katolilaisia. Toki on olemassa kyllä siis kristittyjä anarkisteja, mutta mä en nyt oikeastaan tai anarkokristittyjä, mutta ne on aika hämmentäviä muutenkin, mutta siis kuitenkin näillä on, siis ei ole vaan siis se, että ne on vaan uskonnollisia, vaan niillä on myös kaikkea uskomuksia siitä, että niin kuin pitää noudattaa konservatiivisia arvoja, naisten pitää käyttäytyä just tietyllä tavalla, joka kuulostaa aika vapauden vastakohdalta, mutta ok. Jos mietitään esimerkiksi Yhdysvaltojen perustamista, se on lähtenyt tätä peruslibertarismista, mutta se on liian peruslibertarismista, eli orjuudesta, ok. Mä olen samaa mieltä. Keskeettinen meille, mutta se on hyvä fallback, koska me tiedetään... Tietää, että tämä on kunnon diplomi-insinööri, kun tämä sanoo kunnon fallback, eli... Kristilliset analyysit ei kyllä kannata järjestäytyä näitä uskontoja. Ja niin kuin mä sanoin, ne on vähän omituinen ryhmä tyyppejä. Mä hyväksyn niitä sen takia, koska ne hyväksyy Jumalan hierarkiassa ylempänä. Mun mielestä ei ole perusteltu hierarkia tai Jumala. Todellisuus mä en yhtään välitä anarkokristityistä, mulla on ihan sama. Että se aina toimii. Lean-valtion idea on se, että mitä muuta me haluttiin valtiolta. Me haluttiin ne koulutus, terveys ja sosiaaliturva. Sen jälkeen siellä on koulutettu ja terve ihminen, joka voi mennä töihin. Sitä rahaa ja sitten se voi toteuttaa omaa tunnelmasi tai auttaa maailmaa tai mitä ikinä haluat tehdäkään. Miksi muiden ihmisten pitäisi se tehdä? Tämä vasemmiston puoli on hyvin itsekäs puoli. Okay. Haluaa, että joku muu tekee, joku muu korjaa, aina joku muu täytyy mennä tekemään jotain. Niin kelaatko se sinne tähän maailmaan ja sitten sä oot silleen, että mitä helvettiä, joku on tehnyt tien tähän, saatana. Vittu, te ootte tehnyt tien, vittu, mun olisi pitänyt tehdä tää tie. Miksi mulla on tie tossa mun edessä? Mitä tää on? Mä haluan olla vastuussa kaikesta. Miksi mä en saa rakentaa tietä, mihin mä kävelään?
Tämä on oikeasti sillä ihan oikeasti. Itto, että ihmisen ajatukset pitää olla solmussa. Hei, mä synnyin tähän taloon. Hei perhe, mistä rakensitte talon mun ympäri? Mä synnyin johonkin saatana taloa. Vittu, mä haluan rakentaa. En mä voi halua olla missään talossa valmiiksi. Vittu, mä rakennan. Mun pitää rakentaa talo. Joo, yhteisöt yleensä toimii näin. Et jokaisella oma tehtävässä tekee asioita puiden eteen. Että sillä ei, joo. Ja tämä on myös semmoinen jännä juttu, mikä ehkä lisää sitä hämmentyneisyyttä ankapeilla, on se, että ne oikeasti elää jonkunnäköisessä omituisessa solipsistisessa maailmassa, mutta mä en syytä niitä, koska liberaaliset kulttuurituotteet ehkä tekee sitä, että me jotenkin ymmärretään ja hahmottaa meidän elämä ikään kuin, että me oltaisiin oikeasti vain ainoastaan me olemassa täällä. Siis minä olisin vain ainoastaan olemassa. Eli jollakin tavalla yhteiskuntaa ei ole olemassa, että vaan sä oot olemassa, vaan tahdot asioita. Jos sä tahdot olla rikas, niin sä voit olla rikas. Että et sä vaan teet asioita, että sä oot rikas. Ei ole olemassa ulkoisia rakenteita. Ja sitten joku muu saa päättää, mitä nämä muut tekee. Onko nämä ihmiset täällä sitten taas vähän tyhmiä, kun ei mene ammattiliittoon sitä verotusta vastaan? Eivät he ole tyhmiä, heillä ei vain ollut aikaa. Perustuslaki normaalisti suojelee meitä ja pitää mennä tällä alueella. Kun olemme viettäneet paljon aikaa tällä mukavalla alueella. Niin, perustuslaki, eli hetkinen. Ai niin, kun tää on niinku tää todellinen sentrismi, eli tässä on sääntelyä. Tää on just, mutta tää ei kyllä ole todellista sentrismiä, kun tää ei ole ihan 50% sääntelyä. Siis kuka tää on? Sori, tuli just striimiin. Tää on joku XD-diplomi-insinööri, jonka mielestä piraatit ei ollut tarpeeksi oikealla tai liian vasemmalla. Ja sit se näköjään miettii päätöksen perussuomalaisiin sen takia, niin kuin nämä kaikki ankapit yleensä tekee. Me muutumme välinpitämättömäksi. Me emme seuraa politiikkaa, me emme liity puolueisiin, me emme puhu lounaspöydissä politiikkaa. Me menetämme kiinnostuksen siihen, mikä on politiikka, miksi meillä on valtio, mikä on valtion funktio. Ja silloin se antaa vapaat kädet kaikille pienille valtion vaikuttajille viedä tätä valtiota tänne alakulmaan ja sitten täältä. Varevaltio. Tätä tyranniaa. Ongelma tuleekin siitä, kun tulee huonot olot. Konservatiiviset taipuvat silloin äänestämään natseja, vastuuttomat taipuvat äänestämään kommunisteja, ja siitä voidaan saada aikaiseksi kaiken maailman talouskriisiä ja sisällissotia ja sotia ja kaiken näköisiä muita ongelmia, mitä ei kukaan halua. Ja kun olet mennyt tämän punarajan ylitte, niin täällä sinut otetaan pois sananvapaus. Ihmisistä tehdään rekistereitä ja niitä seurataan. Ihmisiä viedään kaiken maan vankileirille ja niin poispäin. Siis oikeasti mun tulee ihan samanlainen fiilis, kun joku Flat Earth-tyyppi selittää siitä, miksi maailma on liittää, tai joku tyyppi selittää, miksi neljän ulottuvuuden liskoherrat hoitaa. Siis tää ei mene, niinku, tai tää menee yhtä sfääreihin, mutta tää pysyy sillain kiinni tietyissä termeissä, kuten sääntely, autoritarismi ja muuta. Mutta silleen loogisella tasolta on siis tyyliin ihan siis semmoista, että koska omenat on oikeasti pinkkejä ja pinkit on päärynäitä, niin päärynät oikeasti todella korkealla, mutta sitten talot madaltuu tietyllä tavalla tänne, niin tämä kuulostaa tämän tyyppiseltä puheelle mulle. Vaikka tässä on tuttuja sanoja, nämä on poliittisia sanoja, niin silti tämä menee ihan minne sattuu, miten tahansa päin. Tässä ei myös muodosta mitään argumentteja, tässä vaan sanotaan, että päärynät on oikeasti meloneita, ja kun melonit on päärynäitä, niin se tarkoittaa, että melonit on oikeasti rakennuksia, jonka takia rakennukset on ovia, tyylistä dadaismia. Koska sitten on liian myöhäistä enää vaikuttaa asioihin. Sä oot hävinnyt sen pelin sitten jo, ja tässä ei pidä luulla, että olisi mitään väliä sillä, mihin leiriin menet. Ihan sama kummassa leirissä olit, sinä kuitenkin kuolit. Perustuslaki normaalisti suojelee meitä ja pitää mennä tällä alueella, mutta viime vuosikymmeninä... Ja sitten tämäkin, että nämä esimerkit täällä kaikissa, näissä on perustuslaki, mä en tiedä mistä tämä puhuu näissä, sori, mutta kaikissa maissa on perustuslaki ollut historiallista. Okei, tämä on ehkä vähän vahva väite, mä nyt voi olla, onko kaikissa maissa oikeasti ollut koko historialle perustuslaki, mutta se on aika, mä en tiedä miksi tämä puhuu perustuslaista, vaan liivaltion, mitä mä en vieläkään ymmärrä, mitä se edes tarkoittaa kanssa. Tämä striimi punarajan takaista sisältöä, ja täällä tapahtuu kyllä punasiirtymä, että kannattaa varoa kaiken maailman vankileirit, kyllä. Perustuslaki on tehty useita heikennyksiä, jotka asteittain nostavat meitä. Mitä? Mä maksaa yhteistyö, oletko muun maailman orja? Yllättäen 1919 ei ollut utopia äärettömästä pankkitilistä. Mitä?
meidän veroastetta uusilla vastuilla. Nämä vastuut saattavat viedä meidät kohti tätä reunaa ja sieltä kohti tyranniaa, ellei sitä pysäytytä. Mutta kuinka moni oikeasti lukee perustuslakia? Ei se ole kovin mielenkiintoinen dokumentti. Varmasti sinä olet lukenut perustuslakia. Mä otetaan linkkejä. Kyllä. Hämmennyksen taso on suuri. Ennen kaikkea, siellä ei lue, että miksi valtio on perustettu, mikä on lain henki, mitä tällä on tarkoitus suojella. Jos se olisi kirjoitettu sinne, niin niitä heikennyksiä perustuslakiin ei olisi koskaan tehty, vaan ne asiat olisi relegoitu jollekin yksityisille järjestöille tai osuuskunnille tai vastaaville, eikä ne olisi valtion asioita lainkaan. Valtionhan pitäisi olla pelkästään käyttöjärjestelmän kerneli, joka ajaa vain sitä perus... Valtion pitäisi olla käyttöjärjestelmän kerneli. Tämä on kyllä taas tosi QD-Nights-levelissä, että on... Perusrakennetta pitää kaiken aina perusvarmana. Sen päälle voi rakentaa kukin itse, mitä haluaa. Ja tästä päästään mielenkiintoiseen aasinsiltaan. No, nimittäin miksi sosialistit tai kommunistit eivät vain rakenna omaa kommunistista maata. Okei. Okay. On with facts and logic. Se johtuu siitä, että täällä ympärissä ei tehdä mitään töitä. Okei. Okay. Jos sä sanot niin, niin sit se on niin. Ja siitä johtuen ne haluavat asua samassa maassa, missä täällä olevat ihmiset ovat. Niin hei, kaikki kommunistit siellä chatissa, miksi te ette vaan perusta kommunistista valtiota? Lol, te ette perustanut sitä, checkmate, olette väärässä. Let's put your own communist country, lol. Että he voivat elää näiden työstä. Mutta jokainen totalitarismi, oli se sitten kommunistit tai natsit, eihän ne itsestä totalitarismia maksa. Vaan ne haluavat, joku muu maksaa sen. Anteeksi, hei, saaks mä kuitin, mä just maksoin mun oman totalitarismin, niin hei, saaks mä kuitin, mä just maksoin, mä siirsin teidän tilille 200 miljardia euroa, että mä just maksoin mun oman totalitarismin, että hei, saaks mä kuitin, mitä vittua. Sen täällä. Ja sen takia sulla pitäisi olla ammattiliitto vastaan sitä totalitarismia, mutta se ammattiliitto periaatteessa on jo, sun täytyy liittyä puolueeseen. Ammattiliitto, totalitarismia, kissat, koiria, asde, okei. Ja ajaa sitä sun omaa maata sillain järkevällä perustuslailla, mikä suojelee sua. Siis järkevä perustuslaki on periaatteessa se ammattiliittoverotusta vastaan. Järkevä perustuslaki on se ammattiliittoverotusta vastaan. Mulla oikeasti menee tosi vaikeaksi saada mistään näistä ajatuksista kiinni. Mä selkeästi liian korkea älykkyys, määrä ajatuksia, mä en saa mistään olta. Ja sehän on se salaisuus. Ja juuri tästä syystä johtuen Amerikan Yhdysvalloissa aina ensimmäinen asia oli kirjoittaa sellainen perustuslaki, joka rajaa valtion koon ja tarkoitukset. Jokainen voi tehdä oman tyranniansa yksityisen osuuskuntana ja jakaa siellä sitten tulot keskenään ja voi ruoskia itseään ja voi istua maakuopassa. Täällä se voi... Joo, ja siis jokainen voi tosiaan tehdä sen yksityisen tyrannian, eli siis perustaa yrityksen ja sortaa työntekijöitä, ja siis se tapa, mitä työläiset on tehnyt, niin on se, että ne järjestäytyy ammattiliittoihin, jotta ne saa oikeuksia itselleen. Maakuoppa mainittu kyllä. Aina prima dog visulla. Valita, haluatko sinä tehdä sellaista, ja sitten poistua sieltä ihan rehellisesti, että minua ei kiinnosta, että joo, pitäkää hauskaa, mutta täällä... Niin, ja siis kun tää on, joku, sit mun aivoihin sattuu, mutta siis, kun me puhutaan esimerkiksi palkkaorjuudesta, niin, tai no se voi olla vähän liian rasautteleva termi joillekin, mutta siis, kun synnytään jonnekin, niin meillä ei ole valinnanvaraa, ellei meille anneta vapautta valinnanvaroihin. Jos on valinnanvara on se, että sä kuolet nälkään tai teet töitä, niin joo, sulla on valinnanvara kuolla nälkään tai tehdä töitä. Mutta vasemmistolainen argumentti vapauden suhteen on juurikin se, että sun valinnanvarat ei pitäisi olla nälkäkuolema tai työ, vaan sun valinnanvapaudet pitäisi olla se, että sä voit valita, missä sä teet töitä tai mitä töitä sä teet. Ja niin. Ja voi myös olla paljon varaa, että ei tarvitse tehdä töitä, ja se ei tarkoita, että sä kuolet tyyliin, jos et sä teet töitä. Et, ei tietenkään tarkoita, etteikö töitä yleensä mielellään tehtäisi. Ja siis tämähän tiedetään, että jos ihminen työtön, niin harvemmin se nyt vaan makaa sängyssä ja tuijottaa seinää. Ei kukaan työttömissä tee näin, ellei niillä sitten toki, jos niillä on jotain masennusta tai muuta, niin se nyt on ymmärrettävää. Mutta yleensä jos ihminen on toimintakykyinen, niin työttömänä se koko ajan tekee asioita, koska ihmisen luonnollinen tila on tehdä asioita.
Minä perustaa meidän kommunistinen valtio, luottaisiko Suomi sitä varten? Voisi. Ilta-iltaa komian laatikko leikin kaveripiirillä. Ja me ollaan tosi, tosi sfääräissä näiden kanssa. Mutta tämä valinnanvapaus ja muut asiat niin tuntuu ankapeille olevan tosi hämmentäviä konsepteja. Et jos joku vaikka on aavikolla ja se on kuolemassa janaan ja sit silloin ja toinen tulee, että hei, sä oot tämän vesipulleissa omaisuuden mulle, niin sit silleen sun valinnanvaraan kuolla janaan tai antaa omaisuus sille. Ja sit ankapittu vaan se, joo, ihan järkevä siis. Tää on tämmönen valinta, minkä sä teit. Kun mä ehkä taas argumentoisin, että se on kiristämistä. Ja siis kun tää vaan hämmentää mua, kun siis sillä, että jos joku sanoo, että mä haluan semmoisen yhteiskunnan, missä on vaikka yhteiskunnallinen tukiverkosto, että jonkun ei tarvi vaikka tehdä tyyliin jossain hikipajassa teepaitoja jollain 10 sentin tuntipalkalla, että mä haluan tehdä semmoisen yhteiskunnan, missä näin ei ole, että ihmisillä olisi valinnanvaraa. Niin sitten on vaan tälle, eikö se on kommunismia ja silloin valinnanvapauteen puututtaisiin, silloin ei oltaisi vapaita. Ja sitten se on vaan silleen, niin siis me halutaan, että tämmöinen tilanne, missä valinnanvaraa ja vapautta ei selkeästi ole, koska ne on edes hikipajoissa töissä, niin me tehdään niin, että ne ei olisi siellä hikipajassa töissä. Ja sitten ne on silleen, joo, siis te ette halua vähentää vapautta kaikille. Sitten se on vähän silleen, mitä? Kaikki ovat mukana siellä maakuopassa. Ja se... Kaikki ovat mukana siellä maakuopassa, kyllä. Se on hauskaa. Ja se alkaa tosiaan sillä, että ensin heikennetään kaikkia sananvapauksia ja muita. Yritetään estää, että ihmiset poistuvat maasta. Tää tulee jotain ihan ihme juttuja tänne jostain Wikipediasta. Mitä vitun raif laittaaks? Ja sitä kannattaa pitää silmällä, jos aiot pysyä hengissä ja menestyä taloudellisesti. Se oli kaikki tällä kertaa. Muistakaa tykätä videosta, jakaa video, tilata kanava. Niin. Ja ajatelkaa aina itse ja kassan kautta. Kiitos. Jatakaa aina itse ja kassan kautta. Ja että mut maakuoppa uvu. Tässä tulee vielä toi nelikenttä näkyviä. Mä en tiedä, saiko kukaan käsitystä, mikä on liian valtio. Mä oon hämmentyneempi tämän videon jälkeen, kun mä olin sen videon alussa. Nyt pitää vaan sitä heittää tuota Jani Mäkelä sitaattia ja sanoa, että en ymmärrä. Mä pelottan ajatus niitä, että näitä videoita on lisää. Kyllä näitä videoita on lisää. Tää alkoi sille, että tää tuntui stand-upilta ja sit loppukohden tää aiheutti syvää hämmennystä ja paljon kysymyksiä. Mutta on vähän hankala, kun tämä vaan sanoo tyyliin jotain tosi hämmentäviä väitteitä tai julistaa, vaan että vasemmisto on ekstroverttien juttu, missä ollaan materialistisia eikä välitetä totuudesta, niin sitten se on vähän silleen, että perustua mihin. Ja kun sitä ei anneta mitään tämmöistä perustelua, niin mä en voi, tai mun ei tarvikaan edes argumentoida sitä vasta, vaan voi vaan sanoa, että ei ole, piste. Koska mä en saa mitään perustelua siitä, mä en voi käydä mitään lähteitä läpi tai muuta. Miksi se on liberalismin vieressä on kasa alkoholijuomia? No siis, tää on vähän niin kuin tämmönen nelikenttä, että lähdetään liikkeelle, niin täällä ollaan tosi paljon päissää ja täällä ollaan vähemmän päissää. Että jotenkin näin, en mä ihan varma. Tai sellaista. Koska viinaruoka on ehkä tärkeä mittari valtionvapaudessa, kuuluisi Gini-indeksi. Joo. Se on kyllä mielenkiintoinen asia, että juurikin oikeistolaisille suuri vapauskysymys voi olla se, ei se, että olisiko ihmisillä oikeuksia tai olisiko ihmiset kuolematta nälkää, tai olisiko niillä oikeus ruokaa, vaan se, että onko ihmisillä oikeus saada viskiä ruokakaupasta 3:00 aamuyöllä. Tämä on se ainoa tärkein vapauden mittari. Tämä dikotomia, mistä, no, se on mielestäni ihan hyödyllinen työkalu, voi ehkä olla semmoinen, että mitä mä en ehkä pitäisi liian yksinkertaistettuna vapauskäsitteenä, mutta ehkä nyt auttaa, niin Isaiah Berlinin jako negatiivisia ja positiivisia vapauksia, missä negatiivinen vapaus on vapautta jostakin ja positiivinen vapaus on vapautta johonkin,
Eli vapaus esimerkiksi ruokaan, se, että sä et kuole nälkään, niin se on positiivinen vapaus. Negatiivinen vapaus olisi joku tyyliin, että sulla on vaikka uskonnon vapaus, eli sä saat harjoittaa mitä tahansa uskontoa, että sulla ei pakoteta mitään uskontoa. Tai voidaan myös puhua niin, että negatiivinen vapaus on esteiden puutetta, että sulla ei ole esteitä tietyllä tavalla. Mutta se, että mistä on vähän tämmöinen yksinkertaistava löyhä, niin on tietenkin sitten se, että jos jollekin annetaan negatiivinen vapaus, joku este poistetaan, niin se voi tosiaan viedä jonkun toisen positiivisia vapauksia pois. Kommentoihan Loorakin demokratia sanomaan, että ei Suomessa ole demokratia, vaan sosiaalidemokratia eli kommunismi, joten kai siihen samaan ajatukseen lentoon tämäkin uppo voi olla. Ja sosiaalidemokratia on vähän hankala poliittinen ideologia suoranaisesti käsitteellistää, että onko se kapitalismia vai sosialismia. Et poliittiset ideologiat niin on vähän semmoisia, että kun ne ei ole myöskään ihan täysin samanlaisia koko maailmassa. Et sosiaalidemokratiallakin on vähän eroavaisuuksia sit riippuen mistä maasta puhutaan. Ja just se, että tietyllä tavalla tämmöinen erottelu, vaikka sosiaalidemokraatti versus demokraattinen sosialisti, niin ei välttämättä ole erityisen järkevä siis silleen, että se ei tarkoita tosiaan sitä, että etteikö sosiaalidemokraatit voisi ideologisella tasolla olla ihan samaa mieltä demokraattisten sosialistien kanssa, eli parlamentaarisen keinoin inkrementaalisti kohti sosialismia. Mutta sosiaalidemokraatteihin mahtuu sitten semmoisia, jotka uskoo semmoiseen kolmikantamaiseen kapitalismiin, reformoituun kapitalismiin, eli siinä mielessä luoden siis kolme tekijää, eli, tai kolme valtaa ja vallankäyttäjää, eli valtio, yksityinen sektori ja työntekijät, ja näiden kanssa tehdään yhteinen työsopimus, tai sovitaan ylipäätänsä työnteosta yhteisesti kolmessa pöydässä, tai siis kolme yhdessä pöydässä. Ainakka kolmessakin pöydässä, miksei. Aili Leinistöllä on kyllä hyvä markkinakoneisto tuollakin suosituksessa.